Taitaa olla hyvän näköinen. Sitten vaan. Autoa saa nyt suudella. Voitte suudella sähköautoa. Maailman pelastaminen, niin mikä siinä niin nousee semmoiseksi tärkeimmäksi asiaksi, minkä takia nämä autojen päästösaasteet on niin vahingollisia, miksi sähköauto? No, hiilidioksidipäästöjen vähentäminen nopealla tahdilla on se, mitä maailmassa tällä hetkellä nyt tarvitaan. Isot autotehtaat toivon mukaan tuo nopeasti sähköautoja markkinoille, mutta meillä on edelleen maailmassa 8,5 miljoonaa polttomoottoriautoa. Se on myös ongelma, jolle täytyy tehdä jotain. Toimiiko hyvin, lähtikö? Toimiko joo, kyllä se. Lähti moottori vetää. Mä en ole koskaan koittanut ajaa, Joo. mutta tähän on siis äänetön. Tää on hyvin paljon äänetön. Onko siinä muuten siis sama systeemi? Koittaa. Niin, tässä on vaihdekeppi ja nyt Siinä on ollut vaihdekeppi. Joo. Ja nyt kun sähkömoottori on semmoinen, että se lähtee heti nollasta vääntämään täysillä. Tässä ei vaihteita tarvita ollenkaan. Okei, eli siinä vaan siis kaasua tai... Me kutsutaan sitä voimapolkimeksi. No voimapolki, niin aivan, totta. Ei kaasua. Tehopoljen. Aivan, joo, ei kaasua. näin. Onko nämä polkimet on ihan samalta täällä? Polkimet on ihan samalla tavalla. Eli tää on nyt vaan niin kuin... Ajattelet näin sillä tavalla, että tämä on automaattivaihteinen. Just. Sehän on Hyvää päivää. Perkkileen on. Hauska tutusta. Se on tuo moottorikehikko, joka kokoaa tämän kokonaisuuden ja asentuu noihin moottorin alkuperäisiin kiinnityspisteisiin. Sillä alla näkyy AC-moottori ja taajuusmuuttaja, joka on se voimansietolinja. Tuohon päälle tulee sitten akkulaatikko, joka näkyy tässä näin alla. Siellä on kaikki noin litium-ionik. Joo, kaikki akut on siellä ja päällä on tuon elektroniikkayksikkö sitten. Tuo akusto on nyt siten, että sillä ajetaan yhdellä latauksella tuonne 100-150 kilometriä. Ehtii Nurmijärvelle hyvin ja takaisin. Okei, niin siitä näkee sitten. Siitä sä näet Se on akkujen vähän tilan. niin kuin se bensamittari sitten. Se on hyvin paljon niin kuin bensamittari. Sä näet myös sen, että paljonko se niin kuin nykyisellä polkaisulla kulutat niitä akkuja ja paljonko siihen liittää. Sen voi laittaa verkon yli. No niin, ei ole tyhmiä kysymyksiä. Miten tämä käynnistyykö tämä ihan näin? Se käynnistyy virtakytkimistä. Ihan samalla tavalla joo. Sitä samaa käytetään. Just. Että tällä hetkellä sä et oikein huomaa sitä mistään, että se auto on päällä. Että sitten kun tämä on kytketty tämä meidän ohjausjärjestelmä, niin silloin se sanoo sitten vaikka, että welcome tai että nyt olen päällä tai sanoo bing. Joo. Tämä on ihan siis... Se on ihan niin kuin tavallinen auto. Tavallinen auto, niin. Normaali roikka vaan ja sitten sinne kotiin lämmitystolppaan tai seinäpistorasiaan kiinni. Se on 5 tuntia vai? 7-8 tuntia. Se on sillä hoidettu ja toki tässä on sitten se mahdollisuus, että laitetaan tuo kiinni, ettei mene lumet sisään. Ei roikka häirissä. Paljon sitä käyttää niin sanottua voimavirtaa, mikä usein omakotitaloissa kuitenkin on. Silloin tarvittaisiin isompi laturi tähän ja toki se nopeuttaa sitä, mutta me on lähdetty siitä, että meillä on mahdollisimman yleinen. Niitä on yleinen. Niin, Suomessa on varmaankin maailman laahin. Niin, toi verkosto on. Niin, latausverkosto noin. Mutta varmaan kyllä näiden yleistyessä niin tuolle verkostolle pitää jotain tehdä. Kyllä. Se 5-6 tuntia. Tässä katseet kääntyvät. Eli sä vaan viet auton ja huoltamolle ja otat sen sitten takaisin uudesti syntyneenä sähköautona. Just. Ja akkutekniikan kehitys on nyt niin nopea, että vuoden päästä ajetaan 100 kilometriä enemmän tuolla samalla tilavuudella. Akut, jotka ei autossa enää ole riittäviä, niin nehän voi olla ihan hyviä veneissä, tuulivoimaloiden tueksi, eli niin voi olla vielä 20 vuotta ikää muissa kohteissa. Polttomoottorissa sinne laittavasta energiasta vain 20% menee pyörien pyörittämiseen ja 80% menee haaskoille, kun sähköautossa se on toisinpäin. Se, mitä tässä toivottaisiin, olisi käyttövoimaveron poisto. Joo, mä luulen, että se pitää, ilman muuta se pitää tehdä. Se on meillä valmisteilla että nämä asiat, ja mä pidän itsestään selvänä, että se pitää saada pois. Täytyy ne keinot käyttää, joilla saadaan tätä. Mutta saadaanko se kokonaan pois? No sitä ei tiedä, mutta ylipäätään ja samoin sehän on vielä auki sekin, että niillä uusien sähköautoja, tai auton hankinnassa aivan, verotetaan. joo.
se on tietysti se keskustelu se, että pitääkö ottaa jotenkin keskimääräinen sähkön tuotannon päästö. Joo, tässä on vain joku muu, mutta mä luulen, että jotta tämän homman saisi liikkeelle, niin järkevämpää olisi kyllä omaksua se, että jos nyt on näissä vähiten päästävissä polttomoottoreissa ja hybrideissä on 10%, tähän veroon, niin sähköautossa voisi olla kyllä 0. Saataisiin liikkeelle. Se olisi todella hieno työ. Ja ilmastopoliittisessa ohjelmassahan ihan ensimmäinen kohta onkin ajoneuvokannan uudistaminen, niin eikö se tapahdu tällä tavalla? Joo, mutta sekin oli oikeastaan pitkän väännön jälkeen. Hirveän kauan vaan puhuttiin siitä, että pitää rakentaa metroja ja miten joukkoliikenne organisoidaan. Sitten mäkin väänsin sitä, että kuinka moneen prosenttiin se lopulta voi vaikuttaa tästä päästöistä. Niin. Se on ihan marginaalista verrattuna siihen, että vaikutetaan tähän 3 miljoonaa ajoneuvoa, niiden käyttämään polttoaineeseen tai sähköistämiseen. Ja nyt tässä viimeisessä vuoteen 50 ulottuvassa selonteossa, mikä annettiin, niin siinä nyt painotus on tässä ajoneuvoteknologian muuttamisessa. Joo. Espoon metro, se vähentää, se maksaa varmaan, mitä se oli, 700 miljoonaa euroa vai paljon se oli, se vähentää 11 000 tonnia hiilidioksidia vuodessa. Sen saisi sillä, että 100-200 dieselbussia vaihtaisi sähköä tai biodieseliä. Joo. Ja jos se tehdään, niin sama voidaan tehdä kaikille bussikalustoille. Hintalappu on aika paljon kohtuullisempi. Hintalappu ihan muuta. Hintalappu päinvastoin saattaa olla, että se muuttaisi sähkölle, niin HKL vaan säästäisi. Kyllä. Tässä on Tanne Skyn. Näyttäisi kovasti 200 amperituntiselta litium rautafosfaattiakun. Valmistusperiaate on sama, mutta se on koteloitu tuolla tavalla. Se painaa mutta aika paljon. No joo, mutta 200 amperituntia. Niin, no joo. Kaivetaanko linja-auton käynnistysakku? No, aivan joo. Niin verrattuna siihen joo. Teillä tietysti kun te vanhoja autoja muutatte, niin se tosiaan tämä mahdollinen autovero, no käyttövoimaveron muuttaminen, se tietysti auttaa. Tuossa kun huomasin, että show tai messut ovat tulleet Suomeen, että hyvä, todella hyvä, koska kyllä tämä sähkönkäyttö liikenteessä niin tulee olemaan tulevaisuutta ja meidän suomalaisten pitäisi hypätä tähän mukaan todella nopeasti. Että tässä on ei vain ilmaston takia paljon mahdollisuuksia, vaan myös suomalaisten työn ja valmistuksen kannalta todella paljon mahdollisuuksia. Kun yksi teollisuuden ala kokee täydellisen murroksen, niin sellaisen murrosvaiheeseen kannattaa hypätä mukaan. Kävin muutama viikko sitten Yhdysvalloissa heidän uusiutuvan energian tutkimuslaitoksella Coloradossa. Heillä on 1700 tutkijaa siellä ja he kehittävät siellä entsyymiä, jolla pystyttäisiin valmistamaan etanolia mistä hyvänsä biomassasta. Ja kysyin, että miksi ette keskity siihen, että biomassasta tehdään sähköä ja käytetään sähköä autoissa. Ja sanovat, että se on ihan ymmärrettävä kysymys, mutta että heillä on yli 200 miljoonaa polttomoottoria autoa. Ja niitä ei kaikkia saada sähkölle muutettua, sen takia tarvitaan myös etanolia. Ja ymmärrän sen kyllä heidän näkökulmastaan. Ja varmasti tulemme näkemään pitkän siirtymävaiheen, jossa on sekä nestepolttoaineita käyttäviä polttomoottoriautoja että sähköautoja ja näiden välimuotoja. Ja sitten huomasin, että he myös aika paljon keskittyy tähän vetytekniikkaan, jossa on tietysti sähköauto sit siinä loppupäässä. En ole tän alan tohtori, että uskalla sanoa, että kannattaako siihen vetyteknologiaan satsata vai ei. Se vaikutti aika kalliilta hommalta. Heillä oli 1 miljoonan euron koeautoja. Et mä luulen, että täällä tämä yksi Toyota Corolla, niin myös koeauto, niin ihan ei 1 miljoonaa euroa hinta kuitenkaan ole. Mikäs tässä näyttelyssä on tässä on tullut sitten tämän lyhyen vierailun aikana mielenkiintoista? Kyllä itse asiassa kaikki nämä. Olemme sähköautoilla päässyt ajamaan aikaisemminkin, mutta tästä viimeistä havainnosta näistä polkupyöristä, niin olen varma, että niistä tulee suosikkeja ja erityisesti näistä mopoista ja skoottereista. Kun niiden hinta asettuu kohdalle, niin niistä tulee isoja suosikkeja. Tästä Valmetin norjalaisyhteistyöstä on paljon kuullut, lukenut muistioita, mutta nyt ensimmäisen kerran näin tämän auton tässä ja minäkin mahdun siihen istumaan. Ja hyvältä näyttää ja se tärkeä havainto oli se, että eivät ne pysty hinnoittelemaan sitä Suomeen vielä ja se on ihan hallituksesta kiinni nyt oleva asia. Ja olen seurannut netistä tätä vanhojen autojen muuttamista sähkökäyttöön ja siinä vaan kannustan, että
yhteisö jatkaa ponnisteluja ja vähitellen se muuttuu bisnekseksi. Sille varmasti tulee kysyntää. Jossain vaiheessa kyllä nuo suuret autotehtaat sitten sen bisneksen varmaan itselle omivat, kun saavat sarjat niin suuren valmistukseen, mutta teette sellaista edelläkävijätyötä, jota tarvitaan. Mä löysin haluan väkisin lukea yhden pätkän. Tämä on yksi mun edeltäjä, ei pääministerinä, vaan puolueeni puheenjohtajana, kirjoitti sähköautoista, mutta hän kirjoitti niistä 12. kesäkuuta vuonna 1921. Eli 100 vuotta sitten kirjoitti, että olen jo näkevinäni nykyisten raskaiden autojen sijasta sähköautoja, jotka kulkevat sirosti, ääntelemättä, haisematta kuin ajatus. Kirjailija nuorisomies Santeri Alkio visioi tätä aivan niin kuin Euroopan Yhdysvaltoja silloin mutta täytyy sanoa, että tämä meni jotenkin huumorin puolelle, että 100 vuotta sitten tätä on pohdittu. Mutta niinhän se on, että edellisen vuosisadan alussa sähkö oli tuloillaan liikenteeseen. Mutta sitten kai se oli T. Fordi, joka lopulta vei tämän polttomoottoripuolen lävitse ja sen jälkeen öljyteollisuus on pitänyt huolen siitä, että ei tule kilpailualalle. Tuo oli kyllä päivän paras sitaatti Santeri Alkiolta. Kiitoksia pääministeri Vanhanen. Kiitos kovasti.